Koristaa voiveitsiksi haluaa. En. Joo, helamateriaali. Se on niinku uusi hopia, mutta kiillottuu aivan niinku rosterin kiiltämiseksi. Ihan teräksen väriseksi. Valmis tarkastaa. Joo. 6,90 pöydän. Rosteri. 59. Saa olla varovainen sijoittaja. Niin. Mutta niille, jos se itsellä on rosterin lämpötys. Tuolla ei käy ihan hyvin. Onko ne ihan pidempi luottaakin? Joo. Niin, onko se 80? Niin, ne on siitä. Mulla on itse, että mä leikkuun. Noniin. Juu. Laserilla vai esineellä? Plasma, joo.